Pleikkari vai Xbox? Molemmat. Tissit vai perse? Molemmat. Tytöt vai pojat? Jos pakettia joulukastike. En tiedä mitä tuo tarkoittaa. Molemmat. En ois kaitannut, mutta... Molemmat. Ei oikeastaan ole lempi energiajuoma kuin kaikki vaikka pasvoja, mutta... Molemmat. No, kysyä vielä yksi. Onko makke homo? Molemmat. Myrvän poskee vai perseeseen mieluun? Molemmat. Pirates of the... Mitä? Pirates of the Caribbean.